Miltä nyt näyttää? Tää starttaa vähän lupaavammin kuin sun ensimmäinen koulupäivä, jossa sait nyrkistä. Mikä tää tapahtui? No en aika selkääni vielä saanut, että et. Ihan kiva oli. No mitä siellä tapahtui Viljakkalassa? No siis siellähän kävi nyt silleen, että mä olin ykkösluokalla ja tää jätkä, joka nyt sitten kävi tinttaamaan, niin oli kakkosella. Ja sattui olemaan mua lyhyempi jätkä ja mä olin sit, joo, totta kai pidempi ja nuorempi, niin sitten mä menin naureskelemaan silleen ja se ei tykännyt siitä. Ja antoi kuulua sitten sen mukaan. Siinä sitten sain maistella sitä omaa verta. Niin vahva startti kouluvuosille. No mitenkäs tuollain tumma kaveri erottuu porukasta, niin käytät sä hyödyksi sitä ikinä? Kyllä sitä aika häikäilemättä tulee käytettyä hyödyksi, että jos tulee oven taakse jotain tällaisia tyyppejä, joiden kanssa ei välttämättä halua keskustella. Niin kuin Jehovat tulee pimputtaa. Niin. Esimerkiksi ne tulee vaikka pimputtelemaan, mä oon kuitenkin aika kohtelias loppuun asti. Aivan. Niin mä sitten möngerän jotain, mikä ei välttämättä ole suomea, englantia tai mitään muuta kieltä, ja ne pelästyy ja lähtee pois. Sulla on aina valttikortti, pystyy aina vaan. Kyllä, kyllä. Mongertamaan vaikeat tilanteet pois. Ovi kiinni ja jatkan elämää tyytyväisenä. Teidän bändi kokoonpano Megaphone State on nyt albumin saanut ulos. Kansikuva on tässä nähtävillä ja levy on jo nyt niin kuin markkinoilla. Miten nyt tämä teidän maailmanvalloitus? Aina pitää Suomessa kysyä siitä, että missä mennään maailmanvalloituksessa. Teillä on jotain niin kuin kysyntää ollut vähän ulkomaille. Joo, no se olisi muuten lähtenyt ihan hyvin, mutta mulla tuon näiden Twittereiden ja Skype-hommien kanssa on ollut ongelmia, niin siihen sitten oikeastaan kaatui meidän maailmanvalloitukset sitten, että mä en jaksa vaan näitä hommia lähteä opettelemaan. No ei vaan. Ai sä et saa Skypeä toimimaan? Ei, ehkä saisi, mutta ei vaan, tiedäkseen ruuti riitä. Ei vaan riitä. Okay. Niin mä oon jättänyt sen sitten, no okei, mun tää Aisa-pari nyt hoitaa näitä kuvioita. Niin, tää sun Aisa-pari on Simo Sound. Kyllä. Ja te tapasitte tosi erikoisella tavalla. Joo, siis tavattiin opiskeluaikoina tuolla Hervannassa opiskelijan kadulla ja tosiaan mä olin silloin jo innostunut vähän noista räppihommista ja sitten kotona siinä kakkoskerroksessa, niin syliin menee sitten isoon ääneen ja Simo asui sitten neljännessä kerroksessa ja sitten ne kuului sitten niitä putkia pitkin sitten sinne neljänteen kerrokseen. Se sun räppääminen. Joo, mä vedin aika isoon ääneen siellä kotona, niin tiedätkö, opiskelijakämpä, niin muutenkin ihmiset pitää mekkalaa, niin mä pistin sitten isoon ääneen. Tuliko Simo pimpottaa, että räppää? Se ei ihan mennyt silleen, että tavallaan se homma jäi vielä kypsyyn siinä vaiheessa, mutta sitten hänen serkkuunsa sitten oli mun kanssa samalla luokalla sitten siellä Hervannassa, niin sitten tiesi, että mä oon se jätkä ja yhdisteli näin, ja sitten joku päivä meni sitten Simolle, ja se oli siinä. Mä kuulin, kun sä menit ekaa kertaa, niin sä olit vaan kävellyt sisään, räpännyt, et sanonut mitään, lähit menemään. Eikä tässä nyt mitään muutakaan, että mua pyydettiin tekemään tää homma, mä tein se homma ja lähdin pois. Sitten Simo soittaa perään, että tuu nyt takas tähän näin, että otetaan nyt vähän iisisti tähän vähän aikaa. Ja siitä lähti ollaan sitten pidetty yhtään, että hyviä jätkien kanssa, niin on kiva päivä. Hauskaa tehdä. Sä oot Jenkeissäkin jonkun aikaa asunut, sielläkin räpännyt, eikö se ole siellä vähän enemmän tämmöistä arkipäivästä? No siellä se tulee vähän vahvemmin esille, että kerran oltiin yhden Keithin kanssa sitten tuolla Walmartissa, paikallinen store, tämmöinen kunnon kauppa. Joo, kauppa, niin siellä sitten oli keskustelu näistä räppiartisteista, kun Tupac ja Biggie ja näin päin pois, niin sitten mä sitten menin siihen ääneen sanoon sitten, että okei, tää Biggie on mun mielestä sitten huolella parempi kuin tää Tupac. Niin. Sitten maitohyllyjen toisella puolella joku äijä nyt sattui kuuleen sen, ja tiputti maitonsa siellä, että who said that shit, tiiäksä, ja rupesi innostumaan siellä, että miten meininki. Sieltä hyllyn läpi. Joo, mä vähän pelästin, okei, okay, mitä on nähnyt uutisia kaikkea, että vähän pelästin kuitenkin Viljakkalasta, että pitää ottaa vähän iisisti, niin kolli tulee sitten sieltä ja rupeaa sitten avautumaan. Ja ei mitään, ruvettiin sanaileen siinä sitten heti suoraan vähän niin kuin pistää vähän back to back. Battle käyntiin. Joo, tai battlee, mutta kuitenkin onnistuin siinä sitten vähän jotenkin pistään takaisin ja sit se hyväksyä, että okei, on ihan hyvä jätkä. Sä on nyt hengessä. On sittenkin ihan saat hyvä jätkä. Elää. Saan elää tällä kertaa. Hyvä meininki. Edustat Suomeen siellä. Kyllä. Mites sulla oli vähän ongelmia päästä sinne Jenkkeihin? Mä kuulin, että sulla oli jotain riimejä, mitä ne oli nähnyt sun tai, kassissa. Tai no Jenkkeihin, kun mä olin menossa, niin silloin riimejä kasseissa, tarkoitin puhuttiin. Joo, siis sellainenkin tapahtui, mutta Jenkkeihin, kun mä olin menossa, niin mä olin silleen vähän niin kuin sellainen suomalainen tapa oli tarttunut mukaan, että vastataan vähän niin kuin nihkeästi näihin kysymyksiin, esitettyihin kysymyksiin, niin multa kysyttiin, että miksi sä tulit tänne Jenkkeihin, niin sanoin sille vaan sitten sillä äijälle, että tulin nyt kun pääsi.
niin se ei riittänyt vastaukseksi, niin siirrettiin sitten toiseen linjaan ja haastatteluun sitten siitä, että mikä tämä jätkää. Mutta niin kuin Kanadaan, kun olin menossa Jenkkien puolelta, niin se oli vielä sitä aikaa, kun mä en kirjoittanut puhelimeen tai mitään. Mä kirjoitin ihan suoraan paperille ja riimejä. Sitten, joo, riimiä ja näin päin pois. Niin siinä oli sitten ilmeisesti läpivalaisussa sitten ilmentynyt jotain kyseenalaista tai jotain, mitä ne oli sitten päättiin, että tarttuu ja käytetään hommaa läpi sitten vähän tarkemmin. Niin siinä sitten niin pistettiin erilliseen semmoiseen huoneeseen, mitä sen näet, semmoisia peili-ikkunoita ja sitten semmoinen kiva asialainen nainen tuli haastattelee mua, että mikä tää on, mitä sä teet täällä ja miksi sä puhut tolleen englantia ja onko sä oikeasti suomalainen, miksi on Suomen passi ja niin päin pois. Ja siitä sitten selviteltiin siinä joku varmaan 40 minuuttia suurin piirtein ja sitten se oli soitellut ilmeisesti tänne Suomeenkin päin, niin selvitellut osoitteita näin. Ja sitten niin kuin, että tarina opetus on se, että sulla oli liian hyvä kielitaito. Niin mulla oli liian hyvä kielitaito. Älkää opetelko sitä englantia näin hyvin. Niin, että pitää varvain. Niin, lähtee kylille pyörään. Nyt susta on näyttelijä kuoriutumassa. Helsinki African Film Festival. Kyllä. Siellä Miriam Makeban kunniaosoitukseksi hänen muistokseen tehty näytelmä. Niin kyllä. Sä siellä debytoit näyttelijänä. Niin kyllä. Mitä sen on tuntunut, mitä sä siellä näyttelet? No siis mä näyttelen Stokely Carmichaelia, vaikutti tuolla Mustissa panttereissa ja oli sitten tämän Miriam Makeban sitten mieskin. Sitten aivan. Siellä 60-luvun puolella ja millainen Eeros sitten 70-78. En mä kauheasti valehti, jos mä sanon 78. No. Taisin ehkä valehdella. Kattokaa Googlesta. Mutta joo, kuitenkin niin sitä näyttelee ja se on silleen pieni ote niiden elämästä. Ja vähän niin kuin käsitellään ylipäätänsä tämmöistä niin kuin rasismia ja niin päin pois sitten. Teillä on ollut vähän erikoiset harjoitusmetodit siellä. Tai teillä on ollut niinku treenissä? No meillä on ollut aika mielenkiintoisia metodeita, koska mähän en ole mikään näyttelijä, että edellinen mun näyttelijäsuoritus tapahtui joskus just ala-asteella, mä näyttelin joulupukkia. Että silloin, ja no se meni miten meni, mutta kuitenkin niin näissä harjoituksissa on ollut tämmöisiä kovia silmiin tuijotushommia ja tällaisia, mulla on sitten ongelma ollut vähän pitää se pokkaa, mutta ei, ihan kivaa se ollut ja hyvä näytelmä tulee ja 17. päivä sitten ensi kuuta. Niin.